Jos on menettänyt työpaikassa nyt, sehän on ihan käsittämätön kriisi elämässä. Sä oot vaikka parikymmentä vuotta oh. tehnyt samassa firmassa töitä ja Kyllä. yhtäkkiä matto vetää sitä alta ja sanotaan, että kiitos tästä, mutta tuossa on käsi kätellä ja heippa. Ja se sosiaalinen ympäristö häviää, se missä sun intohimo on ollut häviää. Mitä silloin kannattaa tehdä, ettei sitä kuoppaa kaivaisi itselleen liian syväksi? Joo. No mä otan vaikka yhden esimerkin, joka on tuosta kirjasta otettu... Sellainen harjoitus, joka on niin helposti kaikkien ulottuvilla. Eli kun on katsottu stressaavien elämänkokemuksen niin käsittelytapoja, niin yksi ihan sellainen, mitä mä tuossa kirjan alussakin jo puhun siitä, että päiväkirja käyttöön mielellään heti alussa, kun putoaa tämmöiseen kuoppaan. Et, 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 päiväkirja on hyvä väline, mutta sitten on olemassa ihan sellainen, puhutaan tällaista parantava tai ilmaisevan kirjoittamisen menetelmästä, että jos ryhtyisi niin omia ajatuksia ja tunteitaan kirjoittamaan, niin totta kai puhuminen läheisille ja niiden tunteiden käsittely on se ykkösjuttu, mutta kun se ongelma on just siinä, että kun tulee se kuoppa, tippuu sinne kuoppaan, niin siinä ikään kuin Pahimmillaan ikään kuin just se naama käännetään, että tsemppiä ja kohti uusia haasteita. ja Tämä on nyt se hankalus, eli emme käännykää sitä kipuamme kohti, vaan lähdemme niin saman tien suorittamaan sitä ikään kuin että nyt vaan työnhakua päälle ja ei jäädä tuleen makaamaan, joka tarkoittaa sitä, että en kohtaakaan sitä hylkäämisen tunnetta, sitä pelkoa, niin ikään kuin se työnnetään pois. Radioalto. Paras sekoitus.